Joo, eli moi vaan kaikille, meikäläinen ja Goldeman, tänään me pelaillaan Hunger Gamesia Roar Noorin kanssa, sano moi. Moi. Ja mappina toimee Aztec Island ja Kittinen Barbarian. Joo, ja kun sä kysyit, niin mulla on 31 gemia. Oho. Mulla on vaan 13 164. Okei. Mulla on 31 018 gemia. Mennäänkö nyt niillä dirteillä? Joo, Vai lehdillä? piirteille. Okei. Siinä mennään aina, eli siitä vasemmalle. Joo. Ja mennään siinä, missä oli... Ase sulle. Mä sain kuumia. Joo, no ei sitten. Mulla on sama ase. Mennään. Siinä paikkaa, missä Joo. oli kerros ja 7. Varo takana! Ei, se lähti pois, ei mitään. Se lähti pois. Mennä sä. Näytät. Otas. Se on... Chestplated. 30. Mennään. Tänne. Se on täällä. Joo. Sitten tuonne. Hei, täällä ulkona tyyppi. Missä sä oot, hei? Juokse. Jos ei näe valla. Näytän. Ja sit tästä vesi putousta alas. Ja siellä on yleensä paljon chestiä täällä lähistöllä. Mie tulen. Toivon. Täällä ei oikein näy. Mennään rantakylä enchanttaan. Tai siinä rannalle. Ei täällä näy chestejä. Tuu tän taakse, taakse. Mennään yleisimmin tuon rannalla väkeä ja niin eteenpäin. Jep. Tuossa on chest. Housut siitä. Varo! Tuttu tyyppi. Se on jumissa. Eiku onko? Ei. Eikö se osaa tulla sieltä pois? Sä et karkaa minnekään. Silloin sul vähän kamaa. Tos ja... Tuu. Apua. Tää lakittää mun taaksepäin taas. Joo. Mennään tähän taloon. Tästä taas. Joo, siellä on yleensä. Täällä on aina. Onks sulla tarpeeksi, että syöttää mun kamaa? Siis asetta. Joo, droppa. Tos. Mennään. Mä träkkään. 71 blokkia täällä päin, takana. Tuolla jossain. Ok. Tää lähdetään keskellä. Täs. Tossa. Mitä järkeä alkaa lukea? Varu! Apua! Se kompoo mua. Ei kauaa. Tää koppi se. Oot tosta ja tosta. Koska mulla on Lähdetään enchantettu. keskellä. Koska mulla on enchantettu golden chestplate, niin... Lähdetään keskellä. Joo. Mä träkkään. 235 blokkia. Se alkaa jo olemaan kaukan. Paitsi et... Se jo? Joo, suply tulee tohon. Joo, mennään. Niin ei se nyt niin kaukana oo, kun miettii. Täältä. Okei, sä menit siellä. Varo, ettei siellä oo oikein.
Täällä ei oo ketään, täällä ei oo ketään. Sä voit luuta, että mä voin... Anteeksi, kun tää tulee viestiä mun puhelimeen. Tuli viesti. Sä luuta. Se 97 blokkia läi. Oo, Timu Miakka ja Timu Akse. Anna mulle, Anna-Liisa. Siis se, Pertti. Lähetään enchanttaa. Ota se, hyvä. Lähetään enchanttaa. Tänne. Sä saat ihan hyvän miakan. Mä voin ihan pärjättää. Joo. Ihan hyvä mulle. Nyt meidän ei pitäisi hävitä. Tähän pitäisi tulla semmonen, että näihin akseihinkin pystyisi enchanttaa terävyyden. Niin, se olisi aika hyvä sitten. Kohta. Musta tuntuu, että tää peli menee hyvin. Partioi. Voi herranen aika. Mä enchanttasin mun... Okei, no joo. Mulla on sul paremmat housut. Tos. Mulla on suojaus tää... Hyvä. Mitä? Mulla on terävyys 1. Mä heitin. Ai. Mä träkkään. Tulos. Oota. Mä vietän. Nyt on kuule hyvää kamaa. Me näytetään tosi vahvoilta. Hei, okei, mä träkkään. GX Cake Pie on se on kai jos olisi Pavnilla päin. Ok. Se on sitten tiimi, että kannattaa varoa. Mut mulla on Oota. mulla on Brawler. Joo. Mulla on se barbarian. Ei kun siis mullakin on Barbarian, anteeksi. Niin sen takia meidän tosi helppo 2 Barbarianilla komboa joku tiimi. Tuu Spawnilla päin. Hyvä. Vai oliks barbarian se heitto? Ei kun se on se veto. Niin, siis mulla on se brawler. Odot mä träkkään. Mut se on hyvä. 53 blokki. Joo mä näin. Täällä on tiimi. Täältä kierretään täältä. Tuolla 3 tyyppiä. Oho, se varmaan seuraa sitä. Me päästään. Joo, nyt ne tulee tän. Ja aina aluksi kannattaa, jos saa sen, niin koittaa heittää etupaisiin sen naapaa. Paha, mä olen jo väsynyt. Varo. Joo, mä juoksin. Hyvä. Mä oon se talo toisella puolella. Joo, tuu Spawnilla. Joo, mä oon takan, oota. Ui. Mä haluun kattoo, saat mä paremman kypärän. Mä en näis muuta. Täällä on yksi jäpä. En mä jaksa. Varo juokse, jos meinaat kuolta. Mut puuttuu 3 haukaamista. Se oli aika huono PvP. Joo. Siinä oli sulla... Joo, mä laitan. Meillä on hyvää kamaa. Me voitetaan tää peli. Mä träkkään. Mullakin on sit kans. 90 blokkia eli täällä. Tuon... Näin. Spawnilta. Joo, ja tiimi vastaa tiimi. Sillä viimeisellä tiimillä jotain nahkakamaa. Odota, mun pitää syödä. Joo, sillä viimeisellä tiimillä jotain nahkakamaa. Ok, kyllä. Ja ne on täällä. Hei, missä sä oot? Menikö sä jäille? Joo. GG. Nyt takaa. Joo, eli muistakaa tykätä ja subata. Se olisi ensi video saakka. Moi moi.